Tervetuloa Lepovolle Istvolle ottelun lehdistötilaisuuteen. Minkälaiset on ottelusta ensin mietteet? Tietenkin pirun tyytyväinen, että saatiin kolmas kotivoitto ja 3 pinnaa. 9 pistettä viikkoa kotipeleistä, niin täytyy olla tyytyväinen. Tuossa täällä yleisölle ennen peliä vähän puhuin siitä henkisestä valmistautumisesta ja miten ehkä tullaan peliin. Niin siinä vähän kävi semmoista, kun tuolla pikkusen ehkä pelkäsi, että lähdettiin vaan odottaa, että se niin kuin tavallaan lähtisi käyntiin, mutta sitten onneksi saatiin käännettyä ja löytyi nuorta nälkästä pelaajaa penkiltä, niin saatiin hienosti homma käännettyä, että kertoo siitä, että meillä on kuitenkin laajuutta materiaalissa ja Ville passaili eli hyvän pelin. Seuraava kysymys olisikin ollut, että miten niissä teemoissa, mitä ennen peliä puhuttiin, onnistuttiin, mutta se ilmeisesti sitten tulikin jo vastattua. Eli ottelussa palkitut Ville Tuki ja Anssi Vesanen. Minkälaisia mietteitä Ville olette saaneet? Niitä tuntui pelata koko peli. Oli oikein kiva pitkästä aikaa pelata alusta asti. Vähän alkuyskäteille, mutta vähän koko ajan paremmin ja paremmin pääsi siihen mukaan. No, 9 pinnaa ihan hyvä tältä viikolta. Ja kyllä se näkyy, että ollaan reenattu mun mielestä nyt paljon paremmin. Tärkeitä reenejä tässä. No, mites Anssi, tulit tässä vähän mukaan viime metreillä kautta, miltä se nyt tuntui tänään pelailla. Hyvältä ainakin näytti katsomaan, mutta miltä se itestä tuntui? Tämä olisi tappara itkeä. Onko jollakin tiedossa? Alko juuri. Eli sitä miettiessä on mennyt, niin ihan hyvin näytti kulkevan, kun ei ole keskittynyt liikaa sitten tuohon peliin. Mites peliäs vain 5 kertaa tässä salissa, niin ihan oli. Päästiin kulkurukkoon ihan hyvin pelin mukaan. Mitä on muuten maistunut sitten lentopallon taas korvitun alkukauden ohella? Ihan jees, eikä kyllä muuten. Joo, eli koppielämä on varmaan se, mikä takaisin koulutti enimmäksi. Niin on, nimenomaan. Joo, sanotaan, että näillä kilometreillä se on varmaan se tärkein. Mites reenit jatkuu tästä Tuomassa? Joo, tiistaina jatketaan. Tuossa on pari kovaa vieraspeliä vielä tulossa, Murikat ja Oulu, niin niistä pitäisi vielä jotain pisteitä nappailla, että pysyttäisiin ehkä siellä 2 sakissa ja päästäisiin sinne suoraan sinne välieriin. Hyvillä fiiliksillä. Eli tavoitteena on siis suora välierä paikka? No joo, kyllä mä ehkä sen kuitenkin. Se on vähän semmoinen niin ja näin, että toisaalta siinä saa pelirytmin pysymään yllä, jos pelaa ne puoliväriä. Ei sekään mikään katastrofi, mutta voittaminen on niin kiva, niin otetaan suoraan sinne välieriin. Onko suunnitelmaa olemassa ja jos suora välierän paikka tulee, että miten sitten reenataan sillä väliin? On. ei me mitään ihmeitä. Edelleen vaan koitetaan kovaa ja pitää nimenomaan se laatu, että se meillä on se tärkein kriteeri. Niin tässä kultaiset unelmat siintävät vielä horisontissa. Kyllä, kovat tavoitteet pitää olla kyllä ilman niitä, kun lähtee pelailemaan. Mites pelaajapuoli näkee sitten nämä kevään tavoitteet ja siihen sitten tarvittavat toimenpiteet? Miten teillä on tuntunut se vaatimus tässä reenissä, että onko tullut sellainen tunne, joka on nostanut sitä hieman sitä, mihin peliä vähän puhuttiin? Joo, ja parhaimmillaan meillä on sitten 6 grääni, niin jos saadaan niin hyvälaatuinen 6 grääni, niin se on, voi olla parempi kuin pelitasokin, että se on, voi olla tosi hyvä parhaimmillaan. Kyllä se vaatimustaso on nyt ollut selvästi korkeammalla.